Maleja Inter. Maleja Inter. Pallo.
pitkä haastattelu. Tuu vähän likemmäs vaan. Tuu vaan, tuu likemmäs vaan. No, okei, okay, nyt hyvä. No niin, floppe. Voitto tuli. Joo. Viimeisen kovan tahkomisen jälkeen. Miltä peli maistui? No, oli aika tiukkaa vääntöä. Edessä kanssa tuli tilanteet kyllä aika paljon molemmin päin. Ehkä vähän vaikeamman kautta mentiin loppuun. Molemmilla oli kyllä paikkoja ratkaista. No. Niillä oli aika nopeat laituri, kummasia laidassa oli? No, ne oli aika nopeat ja teräviä. Kyllä se oli ihan... Kyllä siinä itten kanssa pääsi vähän vääntämään. No, no oliko sulla itseluottamus, kun nyt rankkaresta homma hoidetaan? No joo, coachi kysyis, niin mä sanoin heti, että mä voin vetää kyllä. No, no siinä oli aika jäätäviä Aatilla ja Juholakin jäätäviä puolustustehtäviä tai suorituksia oli. Et. Tee mitään nyt, nyt lähdetään katsomaan, miten taas pärjätään HJK:ta vastaan sitten. Kyllä. Okei, okay, joo, kiitti sulle, Poppi. Kiitos. Joo, moi.